Joo, sitä käytiin kuule viikonlopun vietossa tuossa ja nyt on palattu tänne työmaalle. Seuraavaksi pitäisi alkaa asentaa tuo jätevesisäiliö tuohon paikalle. Se on tuossa tommonen harmaa säiliö. Joo, tuo harmaa säiliö pitäisi alkaa laittaa seuraavaksi paikalle. Meillä on se viemäriputken pää on täällä tuolla lankun, joka on tuo lankku tuossa, niin siellä on se viemäriputken pää, niin tää alkaa se kaivaa tuolta esille ja asennetaan tuo säiliö sitten tuo. Tässä ei ollut viemäriä ihan kovin lähellä. Tää olisi voinut liittää suoraan tuohon viemäriin sen, niin siihen nyt tulee tuommoinen säiliö. Siellä ei suuria vesiä tuu tuolta autotallista, siellä on yksi käsienpesuallas ja sitten autotallissa on lattiakaivo, niin siellä ei kovin paljon tuu sitä vettä, niin riittää tuommoinen pienempi säiliö. Tuolla nyt tuo viemäriputken pää on tuolla näkyvillä. Se on jossakin tuolla nuin on tuo viemäriputken alapinta, niin mä voin nyt painaa täältä nollata tämän koron tänne tuohon putken alapinnan korkoon. Elikkä mulla on nyt tämä reuna täällä on niinku nollassa. Elikkä tuosta 80 senttiä alaspäin on se säiliön pohja. Säiliön tuo tuloyhteen putken alareunasta on 80 senttiä tuo säiliön pohjalle, niin mulla nyt tulee tuo säiliön pohjan korko tuossa suoraan koneita, eli vielä pitää mennä sen 40 senttiä ainakin alaspäin, niin sitten oltais aika lailla oikealla korkeudella. Pieni tassauskerros tuonne pohjalle, niin se tulee hyvää peti tuolle säiliölle.
nyt se alkaa olla aika sopiva tuo 82 tuo korkeus, niin siinä on pikkunen kaatovaraa sitten vielä siihen viemäriputkelle. Tää alkaa nostaa se tuohon paikalle ja katsoo, että miltä se näyttää. Joo, me saatiin tuo säiliö tuonne paikalle ja nyt kai se olisi muuta kuin peittelis sen tuohon hyvin. Mulla oli tuossa hiekkaa, niin tää on ainakin alakuntolla hiekalla ja sitten laitetaan siihen vähän routaeristettä ja no kankaat oli sen takia tuossa, että se vähän niinku estää sitä ylös nousemasta. Ja tulee vetoa tuonne alaspäin. Joo, siellä se säiliö alkaa olla aika hyvin tuolla peitettynä jo. Tää tuohon laittaa vielä hiekkaa ja lätkätä tämä kerros tuohon ja sitten tuohon tulee vielä 10 senttiä eristettä tuohon päälle. Tuosta justiinsa mahtuu että pihit hippaa putkeen selkeä tuosta.
tehtiin tuohon vielä tommonen lisämurskealue tänne autokatoksen viereen. Elikkä mulla näkyy täällä kartalla tämä tämmönen karttapoho ja näkyy nuo ääriviivat tuosta rakennuksesta. Ja sitten näkyy tuo murskealueiden rajat, niin tuosta lähtee tuo murskealue. Niin mä oon koordinut nyt tuosta tuo pintamaan pois ja on yhden kerroksen on lätketty hiekkaa tuolla pohjalla. Kohta tulee lisää hiekkaa, niin nostetaan vielä hiekalla jonkun matkaa ja sitten levitetään nuo murskeet tuosta tuohon päälle. Murskeet mulla onkin tässä vieressä odottaa, niin aina mä leväytän sitten tuohon tähän tälle alueelle. Tämä on kätevä tämä Trimble mittalaitehomma, että ei tarvi paperikarttoja olla eikä tarvi olla mittaamassa koko ajan, että missä on mikäkin. Nyt se menee sopivasti tuo murske valmiin pinnan yli, niin se pysyy sillä jämäkkänä tuo reuna. Laitetaan vielä tueksi kaivuumaata pikkusen, niin tulee vähän hyvää sitten. Siitähän se rupeaa pikkuhiljaa muotoutuu nuo murskealueetkin tuohon muotoon.
oli puhe tuossa aikaisemmilla videolla, että voisin kertoa tuosta mittalaitteesta pikkusen. Ja ajattelin nyt tuossa tehdä semmosen videon, että kerron tuossa mitä tulee mieleen. Eikä tälläkin työmaalla mulla oli ihan alusta asti, niin sitten kun alkoin aukaisemaan pohjaa, niin mulla oli tuo taustakartta tästä työmaasta. Elikkä mulla näkyy tämä rakennuksen ääriviivat täällä kartalla. Tähän saa näkymään paljon erilaisia asioita ihan niin laajasti mitä vaan haluaa. Elikkä siihen saa näkymään kaikki sähköjohot ja vesi- ja viemäriputket ja ihan mitä vaan. Mutta tällä kertaa mulla oli vaan pelkkä tämä taustakartta. Elikkä siellä näkyy nuo rakennuksen linjat. Elikkä nyt kun mä laitan kauhan tänne lähelle tätä sokkelia, niin se on täällä, kato se on hyvin lähellä täällä samaa linjaa. No, kauha on nyt tuolla sokkelin nurkassa, niin se on tuolla myös sitten tuolla kartalla myös tuolla nurkassa. Ja silloin kun mä tuossa rupesin pohjaa aukaisemaan, niin mä otin tuosta ulkoverhouksen alareunasta vaan koron. Elikkä mä käytin kauhaa tuolla täällä ulkoverhouksen alareunassa. Elikkä se oli tämän talon sokkelin alareuna. Sitten mä painoin tuosta täältä nollaa ja valittiin tuo kauhan oikean reunan ja sitten se on tässä. Ja käytä. Niin nyt se on niinku, mulla on nollakorko nyt tuossa. Ja sitten kun mä laitan sen tänne sokkelin päälle sen, niin se pitäisi olla aika lähelle samaa. Katsotaanpa. Se on niinku 2 sentin päässä, eli se on hyvin lähellä nyt tämä korko on samaa mitä mä käytin sen tuossa ulkoverhouksessa. Niin tästä mä sitten vaan otin tuo sokkeli koron, eli 90 senttiä alaspäin, niin siinä mulla oli tuo kapilarisepelin pinta. Ja tuolta vaikka laittaa se miinus 0,9. Niin se nyt näyttää tuommoisia lukemia, että tästä 90 senttiä alaspäin on nyt se kapilarin pinta. Elikkä tuo näyttää koko ajan noita lukemia ja tuo ei rajoita tämä kaivinkoneen liikkeitä millään lailla. Elikkä nuo on vaan niinku semmosia numeroita. Mutta silloin kun mä aukasin tätä kenttää auki, niin mä aukasin tämä sillä lailla, että mulla tuo kauha kuluki aina, mä katsoin tuosta kartasta, että kauha kulkee niinku sokkelilinja viertä, niin se tulee automaattisesti tuommoinen sopiva väli tuonne ulkopuolelle, eli siihen on helppo laittaa siihen kapilari päälle sitten ne eristeet.
Ja tuo 1,60 tuo kauha, niin siihen jää sitten semmonen sopiva hajurako sitten vielä sinne ulkopuolelle. Ja tähänkin tuli 1,50 se eristeleveys joka paikka. Se on hyvä mittari sitten tuo kauha, kun pitää tuo kauhan niin tuossa sokkelin ulkoreunassa ja aukaisee sitä myöten sen kentän auki. Ja tuollahan näkyy se vanhan varaston haamu näkyy tuolla kartalla. Elikkä mähän purin silloin aika alussa tuosta niin sen varaston rakennuksen pois. Mulla ei muista mittalaitteesta ole minkäännäköistä kokemusta, että tämä on ihan triple on hyvä, kun ei paremmasta tiedä. Niin sanotusti ei ole muista kokemusta, niin ei voi sanoa, että mikä on parempi. Että minä olen oppinut käyttämään tätä ja tämä on kyllä ollut hyvä. Että varmasti mollekin muutkin on hyviä ja näppäriä käyttää, mutta muista ei ole tosiaan kokemusta, niin ei voi sillä sanoa. Ja sitten tuo kauha nyt, mikä on nyt mulla paikallaan, niin se on niinku reaalikokoisena tuolla. Ja sitten kun halutaan vaihtaa se kauha, niin mulla on tuolla kauhat tallennettuna, niin nyt mulla on se kuokkakauha, eli se 80 senttiä leviä kauha on nyt tuolla valittuna ja se osaa tuo tietokone laskea ne korot sitten oikeaksi. Eli nyt jos mä laitan kauhan tonne tähän sokkelin päälle, niin se ei pidä paikkansa se korko. Mutta sitten kun mä laitan täältä oikean kauhan tuon luiskakauhan paikalle, niin se pitäisi olla, niin se näyttää nyt se 90 senttiä alaspäin. Ja täällä näkyy sitten tuo korkeus merenpinnasta. Ja tällä voi vaihtaa se, että onko se kauhan oikea vasen reuna vai sitten onko se kauhan keskellä. Sitten se muuttuu tuo korkeus merenpinnasta niin koko ajan sitten kun liikuttelee kauhaa. Sitten tuossa on tuo pyörittäjäanturi tuossa, eli silloin kun mä pyöritän kauhaa, niin silloin se pyörii myös pyörii tuolla näytöllä tuo kauha. Tuota ominaisuutta ei ole kaikissa, varsinkaan niin kuin vanhemmissa laitteissa. Se on tuolla pyörittäjän päähän pitää olla erikseen se anturi, josta se saa sen pyöritystievo. Tässä tuo on ollut koko ajan, niin tuo on kyllä hyvä systeemi. Sittenhän tällä pystyy tehdä kaikkia erinäköisiä juttuja. Pystyy vaikka mitata. Tuosta kun laittaa vaikka, että mitataan vaikka, laitetaan kauha tuohon ja vasen reuna tuosta ja tuosta laitetaan tänne toiseen päähän. Kun laitetaan kauha tuonne, niin tuo lukee 7,96. Sitten tällä pystyy tekemään semmoisen kenttämalli, jos ei ole mitään semmoista valmista karttaa tai mallia ei ole, niin sen pystyy tekemään semmoisen kenttämalli. Mutta tässä nyt ei ole semmoista missä se voisi näyttää, mutta pitää näyttää joskus kun tulee semmonen tilanne.
Mutta esimerkiksi vaikka jos on paljon putkilinjoja täällä jossakin työmaalla menisi paljon putkilinjoja, niin tänne saa se putkilinjoista saa ne mallit suoraan tänne ja ne on sitten helppo kaivaa se mallin mukaan sitten. Se tulee korkotievot ja ne kaikki linjaukset siihen tänne koneelle ja monenlaista juttua. Mutta jos tulee jotakin mieleen ja mitä tuossa haluat tietää tuosta, niin voihan laittaa kysymystä ja minä yritän vastata sitten parhaani mukaan. Että no, oli varmasti aika semmonen suppia esitelmä tästä laitteesta. Mutta laita kysymystä, jos tuli jotakin mieleen. Joo, nyt rupeaa alkaa olla niinku työmaa valaamis. Ihan hyvällä mallilla. Elikkä tuossa meillä on tuo purkuputki. Tuonne menee nuo kaikki salaojaveet ja sadeveet. Tuolla on perusvesikaivo. Tuossa salaojaputkessa on tuo läppäventtiili. Elikkä tuonne salaojaputkiin ei pääse sadevettä, kun täällä on tommonen läppä. Läppäventtiili. Tänne menee nuo sadeveet ja salaojat tämän kaivon kautta. Tuossa on salaojakaivot. Joka nurkassa on tämmönen salaojakaivo. Joo, tuohon laitettiin suodatinkankaat vielä tuonne pohjalle. Timpurit tulee tekee sitä tallia, niin ei mene tuo sahanpuru tuonne hiekka. Tähän tulee semmonen laattariviisto tulee kiertämään tähän koko tätä tallia. Sitten tuolla näkyy tuo murskealue, joka tekee. Siihen saa vaikka peräkärrystöparkki. Ja tässä on se jätevesisäili. Tässä on yksi alaojakaivo, niin siihen laitettiin tämmönen erilainen kansisto, koska se on tuossa murskealueella. Mutta nyt alkaa olla ihan hyvä tilanne, että on tässä aika paljon touhuttu monenlaista puita kaettu ja purettu erinäköisiä rakennuksia. Nyt tähän taas saa seuraavaksi tulla timpurit töihin ja sitten seuraavan kerran pääsee konehommiin. Sitten kun maa on kunnolla sulanut ja saa tehdä nämä pintarakenteet tänne. Ja tässä tuo maa oli vielä sen verran jäässä, että tuo pitää tässä laajentaa eristealuetta jonkun verran. Tuohon pitää laajentaa pikkusen tuo eristealuetta. Mutta pitää sitten vähän keseempänä. Mutta kiitoksia kun kahtoit tämän videon, niin palataanpa ensi kerralla asiaan.